Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan viidennettä Crash Bandicoot läpipelujaksoa. Viime kerralla me pelailtiin tää ensimmäinen saari kokonaan loppuun asti ja nyt me ollaan itse asiassa aika lailla pelin puolivälissä. Nyt voidaan sitten lähteä tänne moderniin tehdasmaailmaan, en mä tiedä miten tätä pitäisi kutsua. Heavy Machinery on ekan tason nimi, joten lähdetään katselemaan millaisia haasteita se tuo tullessaan. Tämä facecami, jota te nyt toivottavasti tällä kertaa pystytte katselemaan, on ollutkin parin videon puheenaihe. Tulee olemaan tälläkin kertaa videon puheenaihe, koska siis voi että oikeasti mua osaa välillä ärsyttää, kun asiat ei vaan toimi. Ja tänään aamulla oli kyllä just semmonen tilanne. Meikäläinen siis mulla on nyt siis koeviikko menossa, joten mä ajattelin, että hei, nyt voi nauhoitella videon. Mä oon 8 asti kokeillut nauhoittaa ja 4 tehnyt tämän saman videon, tai ainakin yrittänyt tämän, mutta 2 ekalla kertaa mun facecamin kuvaus niinku feilas ihan huolella, ja sitten 2 vikalla kerralla peli itsessään ei toiminut, joten joo, saa nyt nähdä tuleeko tästä mitään. Mä kävin pihalla ja on syönytkin tässä välissä, niin musta tuntuu, että mun ajatuksen kulku on tällä hetkellä pikkasen parempaa kuin viimeksi. Ja täällä Heavy Machinery tasossa on nyt tällaisia kahdenvärisiä putkia. Meillä on näitä sinisiä putkia ja sitten on punaisia. Näiden ero on se, että nuo punaiset tappaa sut. Voi apua siis. Musta tuntuu, että mä kuulostan jotenkin hirveän oudolta tänään. Voisi olla siitä, että mä en ole nukkunut kunnolla tai jotain. Mutta no ei se kyllä voi olla, kun mä mielestäni nukuin ihan hyvin. Mä muuten luen näitä kommentteja taas jossain välissä. Siis tää on taas hyvä, kun yrittää ajatella niinku 100 miljoonaa asiaa ennen videon kuvauksen alkua, niinku vaikka sitä, että toimiiko tää videon kuvaaminen ylipäätänsäkään. Koska ei tosiaan tänään ole ihan veenannut vielä aluksi onnistua. Niin mä unohdin ottaa mun kommentit tuohon esille, joten täytyy vaikka tässä jossain kohdin tasoa ottaa ne, koska siis se on kyllä oikeasti ihanaa, että te jaksatte näitä videoita katsoa ja varsinkin se, että te jaksatte näihin kommentoida. Mulla on tähänkin mennessä nyt siis niinku siihen viimekin videoon tuli tyyliin joku, olisiko siihen tullut taas joku melkein 30 kommenttia. Toki siinä on taas mukana ne meikäläisen vastaukset, mutta silti se, että siihen niinku te kommentoitte ihan älyttömän paljon näihin ja se on ihanaa. Jatkaa siis vaan ehdottomasti videoihin kommentoimista. Se on parasta, jota YouTubesta voi saada palautteena, koska en tosiaan minkäänlaista rahallista korvausta näistä videoista saa, mutta se ei haittaa mitään. Mua ei rehellisyyden nimissä kiinnosta saadakaan näistä rahaa, koska en niinku koe, että mä oikeastaan ansaitsin saadakaan videoista rahaa. Toki nää niinku on laadullisesti ihan oikeasti hyvin katsottavia. Tuossa mä en muuten tiennyt, miten nää toimii, niin onnistuin kuolemaan tuohon melkein. Menetin mun akku, kun onneksi oli se. Mutta niin, mä en silleen koe, että mun kuuluisi saada näistä videoista minkäänlaista rahallista korvausta, koska se, että mä saan kommentteja, niin riittää täysin, ja se on paras asia, mitä mä voin videoista saada. Ja mua ei tosiaan myöskään niinku haittaa se, että mä en saa videoita, että mä saan rahaa. Pahoittelut, jos mulla ei tänäänkään taas meinaa puhuminen onnistua. No te olette todennäköisesti tottuneet jo siihen, siinä ei ole mitään uutta. Mutta niin, mä oon niin pitkään nyt niinku videoita tehnyt silleen, että mä en näistä minkäänlaista rahallista korvasta saa, niin mua ei siis todellakaan haittaa, että mulle ei niinku siitä hommasta makseta mitään. Ja tosiaan en mä tiedä, onko jotkut luulleet, että mä näistä jotain rahallista korvasta saisin, mutta sillä määrällä, mitä minä saan näyttökertoja tällä 200 tilaajan kanavalla, niin ei ihan onnistu Suomessa, eikä varmaan kyllä onnistuisi muuallakaan päin, että mä en ole itse asiassa ikinä yrittänytkään kaupallistaa mitään mun videota, koska mä tiedän, että ei se menisi läpi. Mä en täytä edes niitä YouTuben omia kriteereitä, puhumattakaan, että jotain sponsoroituja videoita. Nekin on kans kyllä ne sponsoroidut. Voi hyvänä aika, mä olisin odottanut, että mä pystyn hyppäämään tuosta vielä kertaalleen, niin mä sitä feilasin tuossa, mutta mennäänpä uudestaan tuo, ei boss fight, kun bonustaso tuolta lävitte. Mutta niin, joskus voisi olla oikeasti ihan hauska kokemus tehdä semmonen sponsoroitukin video, mutta en mä kyllä koe, että mulla olisi mitään niin mielenkiintoista aihetta, että mä haluaisin minkään sponsoroidun videon tehdä. Ne on aina muutenkin vähän ihmiset tuntuu olevan aika paljon niitä vastaan. Toki senkin ymmärtää, jos semmoisen sponsoroidun videon tekee huonosti niin kuin, ja ainoana ajatuksena on saada siitä se rahallinen korvaus, niin ei se ole kovin kiva. Ja näiden päällä pystyy siis 5 kertaa hyppäämään, ja mä melkein osasin äskenkin laskea. 3. kerta, 4. ja 5. näin ikään jo kyllä. Nyt jos laskistaankin oikein, 2, 3, 4, 5, no niin hyvä. Täytyy oikeasti yrittää laskea nuo, niin sitten ainakin pääsee tän lävitte. Mutta joo, nyt on tosiaan koeviikko menossa, ja se tarkoittaa, että jos mulla vaan tekniikka siis pelittää, niin mä tuun varmasti julkaisemaan pikkasen enemmän videoita kuin mitä aiemmin, koska se on huomattavasti helpompaa nyt, kun on, varsinkin kun mulla on tämmönen kohtuu kevyt koeviikko, että mulla on nytkin niinku, tänään on siis tiistai, kun mä kuvaan tätä, mulla oli eilen maanantaina koe, jossa mulla meni 30 minuuttia, äikän koe, ja onnistuin saamaan siitä peräti
9 plussana siitä kielenhuulun kokeesta, eli se meni oikein hyvin. Sitten mulla on tänään vapaa päivä, huomenna enkuun koe, mutta sitten mulla on vasta niinku koe seuraavan kerran maanantaina, ja sekin on etäkoe, niin mun ei käytännössä tarvitse niinku yhteen kouluviikkoon lähteä kotoa. Koululle siis se on ihan mukavaa. Jos... Nyt mä hyppäsin jo toisen kerran tuohon samaan kohtaan, voi herranjumala, mä oon huono. Mutta niin, jos ootte tosiaan siinä vaiheessa, että ootte niinku peruskoulusta päästä vaikka tänä vuonna, tai ootte tässä parin vuoden sisällä pääsemässä ja mietitte, että mihin menisitte, niin ehdoton suositus, että menkää lukioon, on kyllä niinku, on todella kannattavaa. Oikeinkin mukavaa on, että siis joskus on jo raskaampia jaksoja, mutta ei se niinku kokonaisuudessaan niin kevyttä ollut ainakin mulle vielä tähän mennessä, vaikka 3 vuoteen käynkin lukion ja kirjoitan sen 6 ainetta, että ei kyllä niinku pitäisi tulla sen jaksamisen kanssa mitään ongelmia. Tai okei, se varmasti voi tulla jaksamisen kanssa ongelmia, mutta ei, niinku, ei se ole niin hankalaa kuin mitä ainakin mä oon kuullut väitettävän, että ainakin mua peloteltiin lukion kanssa, että ihan hirveästi tulee läksyä ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja siis se on kyllä silleen totta, että jos lukiosta niinku haluaa tehdä itselleen rankkaa, haluaa lukea kaikki pitkät matikat sun muut vastaavat lävitte, niin totta kai siinä niinku tulee menemään aikaa ja totta kai siinä tulee olemaan hommia, mutta ei, jos ihan niinku se, jos ihan vaan tarkoituksena on, että pääset sen jälkeen jonnekin muualle opiskelemaan. Lukio on oikeasti mukavan rentoa. Ja siis mullakin on 4 koetta tässä seuraavan viikon sisään, niin ei oikeastaan, en mä nyt voi sitä raskaaksi sanoa. Toki taas joissain jaksoissa sitten on tietysti enemmän, mutta se on kivaa. Mä oon tykännyt tosi paljon lukiosta ja oon viihtynyt ihan älyttömän hyvin siellä. Ei olla saatu kaikkia 3 noita Nitrus, Brio. Mä en vieläkään tiedä naaman kuvia. Mä en voi kyllä sanoa niitä tarroiksi, koska ei ole nyt mitään semmoista, että otan tästä ja liimaan seinälle. En kyllä haluaisi tulla siellä tarroja mun seinälle, sori Nitrus Brio. Ja tossa olisi muuten ollut aiemmin yksi tämmönen niinku platformi, jonka päältä pystyy pomppaamaan. Mä en tiedä, että olisinko mä sieltä saanut sen 3. N-Brio. Mä nyt sanon sitä tarraksi, vaikka se ei ole tarra, koska mä en oikeasti tiedä sille mitään nimeä. Ja mä haluan tuo elämän tuolta, niin mä menen ihan sillä nyt hakemaan sen, vaikka mä putoankin aika reippaasti alaspäin. Jos mä olisin tuosta onnistunut tippumaan rotkoon, niin mä olisin ärsyttänyt, mutta en sentään onnistunut, niin se on pääasia. Mä en itse asiassa edes muistanut, että tässä koko pelissä on näitä. Nyt ruvetaan tosiaan kuitenkin sen verran loppupuolella olemaan, että näitä loppupään tasoja mä en oo edes pelannut vähän aikaa lävitte. Aha, nää saa ihan täältä, no niin hyvä. Jos mä olisin pitänyt tuosta alkaa taitelemaan noita eläimiä, niin en olisi tykännyt siitä. Ja hei, sehän taso meni lävitte. Kohtuu kivuttomasti jälleen kerran. Nyt kun vaihtuu taso, niin mä avaan tuon puhelimen ja otetaan... Pistän muuten puhelimesta tuon älä häiritse tilankin päälle. Semmonen vinkki, että jos tosiaan joskus kuvaatte videoita ja joudutte puhelimella jotain katsomaan, niin kuin vaikka kommentteja, niin pitäkää se älä häiritse tila päälle, se auttaa hyvin paljon, ne ei tuu kaikki WhatsApp-viestit sun muut vastaavat lävitte. Joo, ei mennyt kuin 41 boksia ohi hupsista keikkaa. Musta tuntuu, että nuokin oli valtaosa niistä Nitrus Brio bonusleveleistä. Jos tosiaan joku ei oo pelannut niitä, niin ne N-Brio bonuslevelit on semmosia. Mä oon joskus muutaman semmosen, en mä tiedä onko mä ikinä päässyt edes läpi asti, mutta ainakin yrittänyt. Niin ne on siis huomattavasti vaikeampia versioita näistä koko leveleistä. Cortex Power. Onko tää joku... Power. Taas näet tätä mun enkun lausumisen. Onko tää joku bonustaso kuin joku tuota bossi? En tiedä, ei kun täällä on näitä sähköjuttuja, ei pahuksen pahus. Nuo on syvältä, mä tuun vihaamaan näitä, koska varsinkin kun mennään ihan niinku niihin viimeisiin tasoihin tässä pelissä, niin siellä tulee sitten olemaan vielä enemmän noita sähköjuttuja, ja ne on ihan täyttä tuskaa, noista ei pääse lävitteestä, kun ne menee hirveän nopeiksi vielä. Tää näyttää hankalammalta reitiltä, joten mennään loogisesti sinne, koska mä kyllä haluan kaiken mahdollisen haasteen. En tiedä mikä sinä olet, mutta et näytä kivalta. Ja nyt kun mä muuten katson tätä vihollista, niin mä muistankin, että tässä on tulossa eräänlainen boss fight. En spoilaa sitä teille vielä, ellei sitten tuu kuitenkin jo tässä tasossa. Jos tulee, niin mä oon ongelmissa. Mä annan noiden vielä mennä kerran tuoleen, hyvä. Tässäkin täytyy vaan muistaa, että ei ole mitään kiirettä mennä mihinkään. Ja sitten kun sen havainnollistaa, niin pystyy hyvin hyppäämään tuonne happoaltaaseen. Enkä mä saanut edes checkpointtia. Aha, onko tää taas näitä tasoja, että nää on niinku juostava kerralla läpi kuolematta ollenkaan? Jos on, niin sitten mennään ainakin rauhassa tää taso lävitte. Ei tuo tuohon mennessä ollutkaan vielä vaikea, ennen kuin mä sitten hyppäsin sinne happoaltaaseen, kun mä yritin välttää niitä paria robottia, jotka siinä oli. Mennäpä sitten vaihteeksi tälle puolelle. Mä haluan kokeilla näitä eri reittejä. Jos joku on huomattavasti toista helpompi, niin me kyllä mennään ihan vaan sitä. Koska mähän en aio tehdä tätä itselleni yhtään sen vaikeammaksi, kun on pakko. Vaikka just taisin sanoa, että nyt mennään vaikeamman kautta. Ei oikeasti mennä. Ja hei, täällä on checkpointti. Mä menen ehdottomasti tätä puolta mieluummin. Antaa tuon hypätä tätä pomppusähköä. Tän ei pitäisi olla mahdollista, mutta ei anneta sen häiritä. Toinen aku.
Mennäänpä vieläkin tänne puolelle, jossa on... Eiku hetkinen, kuolinko mä tähän just viimeksi? Mä taisin kuolla tuohon just viimeksi, mutta nyt me voidaan vain damage boostaa siitä läpi. Ja varsinkin kun tuolla on checkpointti, niin oli minun mielestä oikein kannattava. Hei, elämiä. Kaikki elämät otetaan talteen. Ehdottomasti. Nyt tulee tämmönen tarkka hyppy, katsotaan, niin mä onnistun feilaamaan tähän. Okei, en feilaa. Oli pakko tehdä tuo spinni, vaikka se olisi voinut merkitäkin äkki kuolemaan, niin kunhan mä vaan pääsen tänne lävitse ja saan kaikki checkpointit, jotka vaan pystyy saamaan, niin se on pääasia. Tästä täytyy olla nopea. Tässä täytyy olla vielä nopeampi. Niinku, okei, no siitä voi myös damage boostata läpi, niin ei mitään hätää. Ja nyt mulla on checkpointti, niin ei haittaa, vaikka mä kuolin tuohon. Mutta joo, katsellinen noita kommentteja tuolta, niin porukkali on nyt ollut 200 tilaajasta. Joo, sehän meni tässä pari päivää sitten rikki. On se vaan ihan mieletöntä, miten nopeasti tääkin kanava niinku saa noita uusia tilaajia. Toki mä sen Luken kanssa on sitä Lego Star Wars läpi pelota tehnyt, niin se osaltaan myös selittää toki paljon sitä, mutta se on silti ihan älytöntä, että ihmiset jaksaa tilata meikän kanavaa ja katsoa mun videoita, koska edelleenkin se on itselle tosi hankala uskoa, että nää vois oikeasti kiinnostaa ketään. Toki onhan pelivideot aina niinku mukavia katsoa, mutta musta tuntuu itsestäkin välillä, että mä oon liikaa äänessä, niin mä en tiedä miten muut jaksaa katsoa niitä. Ja nyt mä en jää ottamaan tuota boksia. Ja mä muuten luen ihan hetken kuluttua lisää kommentteja, tuo oli tuossa ekana. Okei, tää meni hyvin äkkiä läpi, loistavaa. Miksi mä tuhoan nuo bombafrotboksit, mähän voisin pomppia ne. Sitten oli ollut tuosta, joku oli kysynyt siitä Parsekilla kuvaamisesta, tai Parsekilla pelaamisesta, niin joku oli kommentoinut tänne, että noita Lego-pelejä voi myös pelata netin yli ihan Steamista, jos molemmilla pelaajilla on se kyseinen peli ostettuna. Niin että tosiaan, siis Steamissa on tosiaan se remote play-systeemi. Mä olin itse asiassa kuullut siitä, että ei tarvitse välttämättä Parsekia käyttää, mutta mä itse tykkään siitä Parsekista enemmän. Sitten tänne oli vielä tarkennettu semmonen, että Steamissa pitää olla vaan toisella tyypillä se peli, eli kummallakin ei tarvitse olla sitä. No johan nyt on kyllä 3 tasoa lähekkäin. Generaattorihuone, sanotaan se suomeksi, niin se on helpompi lausua. Piti katsoa montako minuuttia mä oon kuvannut tätä videota, koska siis mulla on muuten niinku, mulla on mun kamerassa semmonen tosi typerä asia, että siis se on niinku, se nyt on yleensäkin näissä Canonin järjestelmän kamerassa, että mä pystyn kuvaamaan vaan puoli tuntia videota. Jos mä kuvaan yli puoli tuntia, niin se vaan katkeaa sen autus kesken kaiken, se pitää käynnistää se kuvaus uudelleen. Mä en tiedä, että onko siinä syynä jotenkin sitten se, että tää niinku ylikuumelis muuten liian helposti tai jotain, mutta sen mä tiedän, että se on ihan älyttömän syvältä. Mä en kovin paljon tykkää siitä, nyt vaan mennään kyllä tuon ohi, ei jäädä pomppimaan tuon päälle yhtään pidemmäksi aikaa. Tuosta saadaan lisää bokseja. Nyt mä vaan toivon, että jos mä pääsen tämän... Ai, nuo platformit tulee takaisinkin jossain kohin. Onpa hyvä tietää. Mä en oikeasti tiennyt, että nuo platformit tulee jossain kohin takaisin. Tuo näyttää joltain bonus reitiltä. Se ei selvästi ollut bonus reitti, mä selvästi kuolin sinne. Voi hyvänen aika. Joo, niin mä joudun aloittamaan tämän ihan alusta asti. No en mä jaksa vieläkään skippailla. Mä sanoin siinä ekassa jaksossa, että mä tuun varmaan aika paljon editoimassa. Hetkinen, nyt mä voin ottaa tästä toisen kuoleman, mutta mä haluan kokeilla, että mä pystyn tuhoamaan. No niin, se oli se pääasia. Ja nyt en kyllä jää ottamaan yhtään enempää noita bokseja, kun on pakko. Mutta noita robotteja pystyy siis tuhoamaan, ja se on hyvä asia. Mutta eikö niin, tuollahan olisi ollut totta. Tuohan se on se bonusreitti, koska tuonne olisi tarvinnut nuo boksit. Mua ei haittaa nyt yhtä, jos mä missaan enemmänkin näitä bokseja, joten mä vaan juoksen tän tason lävitse, jos mä vaan pystyn. Tuohon putoaa, okei. Nyt kyllä taas, niin kuin mä sanoin jo viime jaksossa siitä, että tää vaikeustaso rupeaa selvästi nousemaan, tuo nyt oli vain omaa tyhmyyttä. Mutta sen kyllä huomaa edelleenkin erittäin mainiosti, että haastetta löytyy. Ei se haittaa, että mä en osaa painaa tuota lyöntinappia. Ja siis noiden kuolemien niinku listaaminen on oikeasti ehkä maailman ärsyttävintä puuhaa, jota mä joudun niinku editoinnissa tekemään. Toki ihan oma valintahan se on, että mä haluan ne kuolemat listata, mutta se on niinku, se on silti tosi raivostuttavaa. Mä en jaksa joka kerta tehdä uutta kuvaa, ja tuossa pitänyt vaan lyödä tuosta. Hyvä, kun mä kuivaharjoittelen, mä hakkaan tuota X:ää tuossa jo heti niinku ohjaamista, että nyt Turkanen tuhoudut siitä kyllä. Mutta nuo ei kyllä, en tykkää. Sit joo. Keskitypä larrata siihen pelaamiseen, äläkä siihen turhaan selostamiseen, tai no ei se turhaa ole, mutta on se silloin, okei, niin, miksi mä en tänään osaa puhua? Älä keskity turhaan selostamiseen, se ei ole turhaa se selostaminen, paitsi silloin, jos se häiritsee mun pelaamista näin paljon. Nyt ihan rauhassa, tuohon platformille, ja sitten mä pomppaan tuohon toiselle platformille vielä eka, ja siellä on aku, ja bonustaso, hyvä. Mennäänpä itse asiassa keräämään se bonustaso, ja täytyy muistaa, että siinä alhaalla on checkpointti, mutta tästä saa myös checkpointin. Joo, ja tosiaan vielä nyt taas lisää kommentteja. Tänne oli Yellow oli kommentoinut tai maininnut siitä, että kanavan nimi on tosiaan vaihdettu. Ja joo, se on totta.
tuo on myös totta, että mä oon huono pelaamaan. Mutta niin, mulla tosiaan oli tää kanava Lauri Vehkaajan nimellä aiemmin, joka on siis mun oikea nimi. Mutta mä sitten vaihoin tän kanavan nyt ihan vaan Lareksi. Mä sanoinkin tuohon, vastasin tuohon Yellown kommenttiin, että voin vaikka seuraavalla videolla selitellä siitä, niin tosiaan ei siinä mitään sen suurempaa syytä ole, että mä sen vaihoin ihan vaan sillä, että se nyt on kaikille helpompi löytää, koska mua kuitenkin yleensä sanotaan Lareksi, niin ei mua haittaa, että se on muuta. Siis ei se missään välissä ole haitannut, että se on ollut meikäläisen niin kuin lempinimi. Ja tuohon päälle ei siis pysty menemään, okei? Okay? Oletin, että olisi pystynyt. Tehdäänpä sitten sillä tavalla, että kierretään tästä takaisin ja jos mä joudun kyllä tekemään vähän tämmösen sokkohypyn nyt. Okei. Se ei varmaan haittaa, että mulla on täältä tää platformi, koska siis tää on nyt kyllä ollut niin moneen suuntaan menevä taso, että mulla ei ole mitään aavistustakaan, missä on se niin sanottu oikea suunta. Ja oliko nuo semmosia, että nuita ei vissiinkään pystynyt tuhoamaan mitenkään. Koska siis tuolla alhaalla näkyisi olevan niinku, paitsi että pääsenkö mä pääsen tuohon platformille, okei. Mä en tiedä yhtään, mutta jos tuolla on checkpoint. Niin mä yritän mennä vielä takaisinpäin. En yritä, mä en halua ottaa enempää kuolemia, ihan vaan editointia ajatellen. Se on oikeasti nimittäin hyvin raivostuttava, jos joutuu käyttämään hirveän määrän aikaa editoinnissa. Ja siis, vaikka mä niinku pitäis taas olla semmonen tilanne, että mä luulin, että mä oon saanut kaikki mun niinku tekniset ongelmat korjattua, mutta enpä nähtävästi ollutkaan. Viime video editoiminen oli kans ihan hirveä työmaa. Ihan vaan sen takia, koska se mun editointiohjelma päätti kaatuilla kesken kaiken. Mä siis oon tosiaan nyt niinku kaikki videot alkanut editoimaan DaVinci Resolvella, koska se on ekaksikin ilmanen ja hyvä editointiohjelma. Niin tuota, että mua osaa kyllä ärsyttää, kun siis se ekaksikin käyttää ihan hirveän määrä mun RAM-muistia. Ja tokaksikin se kaatuilee koko ajan se Resolve. Ihan sama niinku mitä mieteen, niin se tuntuu kaatuvan. Ja sitten siis Resolvella rendaaminen on kanssa, se on älyttömän hidasta siihen, että mulla on oikeasti tehokas kone ja sen pitäisi olla paljon nopeampaa sen rendaamisen kuin mitä se on. Ja tuolla taas olisi ollut muutamia bokseja, ei jäädä missään nimessä ottamaan niitä. Sitten siis oikeasti, että tässä on hankalaa hahmottaa tuo syvyys. Mä en itse asiassa, tuohon voi vaikuttaa se, että mulla siis on itse asiassa ihan niinku tutkitusti hahmotusvaikeuksia itselläni. Se aina jos on matikassa vaikka jotain geometrian tehtäviä, että pitää piirtää joku kuvio, niin ne on kaikkein hankalimpia mulle. Koska mä en siis, se on ärsyttävää. Ja sitten peleissä just tuommoiset vähäkään niinku kolmiulotteisemmat hypyt, jotka pitää tehdä tuolle, niin aivan älyttömän hankalia. Toki ei nyt sillä, että ne varmasti tuottaa tässä pelissä vaikeuksia muillekin, mutta siihen ei auta se, että sulla on hahmotusvaikeuksia kaiken lisäksi. Ja mulla ei muuten nyt ole akuakuakaan, niin täytyy olla pikkasen varovaisempi. Mä luulisin, että se platformi on suunnilleen tässä, ja mä ootan, että se tulee ylös ja pomppaan siihen sitten niinku noin. Tää varmaan lähtee liikkeelle, joo. Ja siis se sinänsä hyvä, että tuossa sentään näkyy tuo varjo, kun mä hyppään, mutta sekään ei tunnu aina auttavan. Ja voi ei, nyt on noita sähköjuttuja tulossa, mutta tää taso on varmaan ihan loppupuolella. Mä luulisin, että nää on tämmösiä ekstra haastavia nyt tänne loppuun laitettu. Paitsi että nuo ei ammu mitään, ellei se sitten niinku näytä, että noita on tulossa. Mikä voi itse asiassa olla paljon mahdollista, koska tuossa on lisäelämiä, mutta siis ei, mä en, oikeesti mua ärsyttää. Mä en oo näin huono tässä pelissä kuitenkaan, yritetään nyt vielä kerran, sen jälkeen täytyy ruveta kyllä editoimaan noita skippauksia. Niin mä siitäkin mä taisin jossain kohdassa yrittää selittää, että siis mä sanoin, että voi olla, että mä joudun paljonkin tämän läpipelun aikana skippaamaan, mutta mä nyt toistaiseksi tainnut vielä, kun siinä yhdessä jaksossa jouduin skippaamaan pikkupätkän. Ja sitten kun sen katsoin jälkikäteen, niin se oli niin lyhyt pätkä, että mua ei olisi oikeasti tarvinnut skippaa sitä, mutta koska mä sanoin, että mä tuun skippaamaan sen, niin mä sitten tein sen. Mutta joo, noista ei nyt tuu mitään. Näistä sähköjutuista ainakaan viimeksi ei tullut. Toki ei tiedä, ellei tää peli olisi taas vaan vähän bukannut mulle. Toki jos se bukaa sillä tavalla, että se on mulle helpompaa, niin ei haittaa mitään. Mitä? Miten mä nyt tuosta taas putosin? Okei, nyt mä skippaan tuonne asti. No niin, nyt päästiin tänne asti ongelmitta. Ei ollut niin vaikeaa. Tai no ei voi sanoa, että ei ollut niin vaikeaa. Okei, siis se taso loppui siihen hyvä. Mä menisin sanoa, että tähän voisi olla hyvä pätkä lopetella tää video, mutta ainakin mä yritän vielä tuota seuraavaa tosiaan, koska eihän tässä ole vasta kuin parikymmentä minuuttia kuvattu. Mutta niin tosiaan vielä tuosta kanavan nimestä, niin mullahan tosiaan siis, jos te olette YouTubesta etsineet Lauri Vehkaajan nimistä kanavaa, niin te olette löytäneet kaksi kappaletta niitä. Ne on kummakin mun kanavia, mutta se toinen on ihan vaan tosiaan semmonen niinku meikäläisen tekniikkakanava, koska tietotekniikka on kuitenkin mukava asia, tykkään siitä paljon. Mä oon sinne tehnyt muun muassa Abitti-opetusvideon, niin sitten mä oon tehnyt, eihän mä ottanutkaan sinne vielä muita videoita tehdä, lol. Mä niinku melkein muistan, mitä videoita mä oon tehnyt omalle kanavalleni.
Mutta joo, siis se on tosiaan sellainen, että tuun tekemään sinne enemmän tietotekniikka-opetusvideoita varmaan tässä tulevaisuudessa heti, kun jaksan niitä tehdä lisää, niin se on tosiaan ihan vaan sitä varten. Mutta tää nykyinen Lare-kanava on meikän niin kuin pääpelikanava. Ja ihan jo senkin takia mä tosiaan tein kaksi kanavaa, että ne on helpompi erottaa toisistaan. Ja olikohan tän tason nimi Toxic Waste, eli niinku myrkkyjätettä. Tämä on hyvin ikävä taso, jos mä muistelen taas oikeaa tasoa. Tässä, koska siis jossain kohin tässä tulee mun mielestä taas bossi. Mä toivon todella, että se ei ole tää taso, koska jos on, niin mä oon ongelmissa. Mä en nimittäin ikinä osannut sitäkään bossia pelata läpi. Mutta joo, ei mennä vielä asioiden edelle. Tää on kyllä niinku nätin näköinen taso, mutta... Se, ja, niin, siis... Tää on tavallaan hyvä, kun mä en jaksa valittaa siitä, että peli menee vaikeammaksi, koska se on ihan loogista, sen tietysti kuuluu mennä vaikeammaksi ja sen pitää mennä vaikeammaksi. Ois hyvin tylsää, jos se pysyisi yhtä helppona koko ajan. Mutta silti mä oon niin huono pelaamaan, että mua ärsyttää se. Okei, mutta siis mä kyllä koen, että mä oon ehkä vähän sen parantunut tän pelailun aikana näissä tasohyppelyissä, koska tää on sen verran tosiaan haasteellista ollut paikotellen, että tässä on niinku pakko alkaa onnistumaan. Virheille ei ole niin sanotusti varaa. Oisko siinä ei ollut vielä kolmatta koko tarraa? Joo, mä tosiaan päätin, että mä sanon niitä aina tästä lähtien tarroiksi. Ja nyt tulee niinku pomppivia tuollaisia, no niin, jippikaa, jei. Niitä, okei, tuossa tulee aina niinku kaksi tuommoista normaalisti vierivää jätetynnyriä, sen jälkeen tulee pomppiva, okei. Tuon voi mennä yli tuosta, aha, ei voikaan, yes. Nyt ennen kuin se kerkeää heittää tuolla se uuden, niin tuhotaan se. Ja hei, mä saatiin checkpointti, loistavaa. Täytyy sanoa, että se meni taas paljon paremmin kuin mie olisin olettanut. Siinä oli yksi yksittäinen wombafruitti. Voi kiitos, että sä oot niin antelias peli. Tykkään valtavasti siitä, että me saadaan aina yksi wombafruitti. Tuosta läpi. Tuolla on meille checkpointti, eli nyt ei kuolla. Mä annan tuon räjähtää ja sen jälkeen rassataan tänne. Hyvä. Ja siis sekin mikä tässä on, niinku välillä tässä on tässä Crashissa tehtävä ihan älyttömän nopeita tommosia niinku päätöksiä. Tai en mä tiedä, pitääkö tuota tehdä nopeasti. Mutta no okei, tuo piti... Että siis, tää mua kans ärsyttää ihan mielettömästi. Mä puhun jostain asiasta, mut sitten mä en niinku pysty tavallaan pysymään siinä asiassa, mä en siirryn seuraavaan. Mutta niin, tuossakin kun tuo TNT oli tulossa tai räjähtämässä päin naamaa, niin hirvittävän vikkelästi täytyy päättää, että milloin sä lähet, mutta ei se haittaa. Mä hyppään tuonne päälle, mä en pääse sinne päälle, joten mä todennäköisesti kuolen tuohon. Mäpä teen, okei. Okay. Mä ajattelin, että mä olisin voinut jäädä odottelemaan, mutta tehdään sillä tavalla, että mä räjäytän ton ekan TNT ja sen jälkeen vaan juoksen läpi tästä bonustasosta. Ihan sama, saanko mä tuota kaikki, saanko mie kaikki boksit, kunhan mä vaan pääsen tän läpi. Ja siellä on meille lisää elämiä, ja tuo nyt oli taas oikeasti, että mua niinku, siis tommoset mua ärsyttää kaikkein eniten, kun niinku hyppää ihan turhaan alas tasosta, vaikka ei ole niinku mitään syytä eikä mitään kiirettä hätiköidä, mutta sitten kun hätiköi, niin sitä rupeaa hätiköimään ihan kunnolla ja sitten käy tommosia typeriä kuolemia, mutta siitä kaksi lisää elämää ei haittaa. Mä en oo varma, mutta musta tuntuu, että mä en oo kuollut tässä jaksossa läheskään niin paljon. Nyt voi olla taas, että editointilare repii hiuksia päästä, kun mä väitän tommosia. Ja okei, tuohon spawnauspisteeseen ei siis tule noita tynnyreitä, okei. Eli tässä saa olla tavallaan turvassa. Lähdetäänpä kumminkin eteenpäin, joo. Ja näiden hahmottaminen on ehkä vielä niinku normaaliakin hankalampaa, mutta se taso meni läpi. Saatiinko me saatiin 39/39 boksia, mutta me ei saatu tuosta timanttia. Onkohan tää semmonen taso, että sun pitää menettää vielä kuolematta läpi ja saada kaikki boksit, että siihen saat sen timantin? Nearly perfect, but you died nimenomaan. Voi että. Täytyypä sanoa, että se meni hyvin. Mä muistan, että tuo taso on tuottanut mulle ennen ihan älyttömän paljon ongelmia. Ja joo, tässä olisi nyt boss fight, mutta me mennään tähän vasta ensi kerralla, koska mulla on melkein mennyt puoli tuntia tätä jaksoa, joten mä luulisin, että se on hyvä pakko lopettaa tää jakso Crash Bandicoot läpivelouta tähän. Kiitti kovasti kaikille, että katoitte. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys. Muistakaa kommentoida, voitte haluta sinne tykätäkin ja jakaa myös kaverille, jos luulette, että hekin voisivat olla kiinnostuneita tästä läpivelusta ja mun kanavasta. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuden saakka mie olin Lare. Me nähdään silloin. Sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!